Joo, hyvää torstai-iltaa vaan. Ja täällähän synkkä sää jatkuu. Synkkä sää jatkuu, että en tiedä, ei tää nyt oikein kuvausilmalta vaikuta. Ajattelin, jos huomenna olisi päässyt kuvaamaan, mutta ei tää nyt oikein vaikuta siltä, että kuvataan mitään. No joo, ei tietysti saada. Se on se kriteeri tietysti, että ei saada. Muuten pystyy kuvaa säätämään kyllä. Muuten pystyy niinku kuvaa säällä, mutta ei ole sitten jos on kova tuuli. Se ei ole hyvä. Harmaata on. Mutta niillä pelikorteilla mennään mitä on saatu. Eihän siinä mitään. Ei siinä mitään. Niillä pelikorteilla mennään. Sitten jos ei päästä kuvaamaan, niin niin. Sitten se menee viikon päähän, että tässä kesäloma pukkaa päällä, niin ei sitä sitten oikein enää pääse tekemään. Tää melkein nyt tehdä, tai sit sitä ei oikein tehdä, että mä nyt ajattelin, jos se olisi ollut vähän aikaa edes. Huomenna aamusta olisi ollut semmonen sää, että olisi pystynyt kuvaamaan. Tosiaan katsoa, että mitä tässä nyt tapahtuu. Mulla oli niin pitkä keissi tuossa työkuvauksen kanssa, että ei mulla ollut oikein mahdollisuutta. Eikä tässä nyt olisi ollut yhtenä päivänä, kun mä kuvasin tällä viikolla sato vettä ja hulluna. Ei se niin helppoa ole aina se kuvaaminen, vaikka se normaali kuvaustakin teet, niin ei se aina mene ihan niin kuin elokuvissa. Että kyllä se välillä on vaikeeta, todella vaikeeta. Mutta ei tässä sen kummallisempaa. Katsotaan nytte. Niin kuin mä aikaisemmassa videossa sanoin, että en tiedä tuleeko enää videota nyt tällä viikolla, että kun alkaa loma, mutta katsotaan nyt. Kyllä mä nyt ainakin tämän yhden videon tähän sain tulille, että otellaan sitten lisää, ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.